Rauhaa Kristuksessa Jeesuksessa. Lyhyt opetus tossa ja ottaa se elikkä aiheena on Pyhän Jumalan synnyttäjän Marian juhlapäivä, joka on siis tänään. Siitä avautuu aika mitä tuosta on tuossa tekstistä tuosta galatialaisille. Tästä messussa tämä avautukin loksahti paikalleen ja se on eli 4. luku galatialaisille ja jakeesta 4-7. Mutta kun aika oli täyttynyt, Jumala lähetti poikansa naisesta syntyneen, lain alaisiksi syntyneen. Eli neitsyt Marian kautta Jumala tuli lihaksi meidän tähtemme ja lunasti vapaiksi lain alaiset, että me pääsimme lapsen asemaan. Koska tekin olette lapsia, Jumala on lähettänyt meidän kaikkien sydämimme poikansa hengen, joka huutaa Appa, Isä. Sinä et siis enää ole orja, vaan lapsi, mutta jos olet lapsi, olet myös perillinen Jumalan tahdosta. Eli ennen Jeesuksen Kristuksen syntymistä suurin osa ihmisistä eli orjuudessa, eli paholaisen orjina. Tietenkin alkuteksti myöskin puhuu, että me olemme Kristuksen orjia, eli siinä tavallaan orjuus vaihtui Kristuksen orjuuteen. Tästä nyt ei tässä käännöksestä ole, mutta se on tietty semmoinen huomiona, mutta isäntä vaihtui. Ja Kristuksen täytyy tulla itse lainalaiseksi ja syntyä tietenkin neitseen kautta. Ja se oli niin kuin se, miksi näin. Ja se on niin kuin miksi tänäänkin vietetään, eli 1. tammikuuta on aina on tämmöinen erityinen juhla. Erityisesti kristittyjen äidille, neitsyt Marialle, joka sitten niin kuin, jonka kautta meillä sitten on pelastus tullut lihaksi ja eli vapauttamaan meidät meidän lainalaisuudeksistamme. Ja eli koska tekin olette lapsia, Jumala on lähettänyt meidät kaikkien sydämimme poikansa hengen, joka huutaa Appa, Isä. Eli se pojan henki on lähetetty meihin. Sinä et siis ole enää orja, vaan lapsi, mutta jos olet lapsi, olet myös perillinen Jumalan tahdosta. Eli me olemme Jumalan valtakunnan niin kuin perillisiä. Ei se, että on synnyt johonkin sukuun tai ei, vaan se on niin kuin, me olemme Jumalan perhettä, yksi kirkko, ja myös siihen kuuluu sitten nämä muutkin kristityt sitten, jotka ei sitten pystysti kuulu tähän kirkkoon, katolisen kirkkoon. Sitten on yksi lauma silloin, ja myös Israelin kansakin tietysti. Ja se on niinku, mikä on niin tärkeää, että se niinku, että se niinku, mutta tästä neitseestä täytyy erillinen aihe tehdä jossain vaiheessa, sitä nyt ei kannata kommenttia, mutta tätä käsitellään jossain vaiheessa sitä sitten omana aiheena, mutta siihen täytyy en ole siihen nyt sitten valmistautunut, mutta se, että niin kuin lainalaiseksi syntyy ja se on niin kuin se että meillä olisi toivo siitä pelastuksesta, mikä olisi se semmoinen niin kuin vapautus, mitenkä niin kuin Jumala vapauttaa meitä. Ja se on pitkä prosessi myöskin, että tämä ei tapahdu niin kuin sormia napauttamalla, vaan se on pitkä prosessi, elämän kestävä prosessi myöskin. Taistelu syntiä vastaan ja siinä ne auttaa neitsyt Maria, se auttaa meitä tässä. Tiedämme, että me voisimme mennä poikansa Kristusta ja Jeesusta seurata paremmin ja se on pitkä prosessi, että se ei tapahdu niin kuin kasteen lahja, mikä on saatu, niin se tietysti se tekee työtä läpi meidän elämämme, että me emme osti huomaa sitä
muutosta, mikä sen sitten niin kuin saa meissä aikaan, mutta siis se on erityisesti tämmöisen pahuutta, mitä maailmassakin on tänä päivänä niin kuin alueella, niin Neitsyt Maria esirukouksiin, niin saamalla hänen kauttaan sitä apua, että me voisimme sitten parempina kristittyinä ja vaeltaa Jumalan tahdossa. Ja se monesti, me emme huomaa monesti sitä, miten Jumala tekee meissä, on tehnyt meissä työtä. Ja se on niin kuin se, itselläkin se on monesti kompastuskiviä on, mutta se on niin kuin se vanha elämä siellä, se ei noin vaan lähde. Ja se on se vie aikansa, ottaa aikansa ja niin se on kyllä se, miksi meistä uusi luomus ja Kristus muovaa meistä sitten pikkuhiljaa hänen opetuslapsiansa ja se on pitkän prosessin kautta tapahtuu, että nämä voivat sitten todella tapahtuakin myöskin. Ja se on Raamattu on ihmeellinen kirja, että se on todella, että se on lukossa ja se monesti vähitellen aukeaa meille. Me emme pysty sitä ymmärtämään ja sitten miten kun kirkkoisät ja varsinkin hyvin aikaiset kirkkoisät kun on selittäneet sen, että sitten kannattaa aina sieltäkin katsoa sitten myöskin, että koska se on niin kuin tärkeää myös. Jotkut on niin kuin pelastuskysymykset, mutta sitten on sellaisia vaikeita kysymyksiä, mitkä on sitten niin lukossa, niin niihin tarvitaan. Monesti vaara on se, että me tulkitsemme Raamattua, otamme jonkun sanan kirjaimellisesti ja mitä se oikeasti se merkitys on ollut. Aikaiset kirkkoisetkään he käyttivät reikkaa ja he tunsivat sen kulttuurin. Eli siinä just on tämä vaara, että jos joku Raamatun kohta sulle on auennut, mutta se ei oikeasti siinä kun lukee näin, niin sit se ei tarkoita välttämättä ihan sitä. Eli se just on se vaara. Eli liian siis suomalaisen kulttuurin mukaan tulkitaan ja lisäksi niin kuin pitäisi tulkita niin kuin Israelin sen 2000 vuoden takaisin tai Israelin kulttuurin mukaisesti sitä tekstiä ja mitä kirkkoisät sitten niin kuin ovat saaneet sen tradition kautta apostolilta, niin että se on se avain on myös siellä. Että tämä on se, mikä monesti unohdetaan ja turha ylpeys ja sellainen niin kuin, pöyhkeily niin kuin pois. Että se ei niin kuin, jos on todella nöyrä, niin kuunnellaan. Että se on niin kuin silloin, että kuunnellaan näitä vanhoja isiä ja heissäkin on tietenkin kaikki sitten tietenkin, mitkä ja varhaisemmatkin isät, niin hehän tiesivät todella. Ja se on niinku, tähän mä niinku, tämän lisäsin tähän, koska se on niinku varoituksen sanana, koska se ei niinku vaara, että me selitämme Raamatun uudelleen. Eli jos se on ollut 2000 vuotta sitten tämä selitys, tai niin kuin tämä on ollut näin saatu apostoleilta, ja sitten nyt joku tyyppi keksinyt sitten 100 vuotta sitten jonkun, no se ei itse asiassa olekaan sitten kyllä sen mukainen enää, että meidän pitäisi pysyä niissä salkun lähteissä. Ja näin tämä niin kuin mihinkään tanosi myöskin, ja tästä tulee ihan oma aiheensa sitten tehdään, mutta siitä on kuitenkin se on se avain myöskin, että mihinkä meidän pitäisi myöskin tekstien tulkinnassa ja näin. Että se on semmoinen tärkeä muistaa näissä, että se niin kuin yksittäinen teksti avautuu. Joskus pyhä henki on myös tarvitaan siinä, mutta sitten myös tämä kirkkoisien tulkinta sitten, ettei se vaan ole mun sydän kuitenkin, joka sitä on avannut. Tämä on monesti sellainen harha kuvitelma, mikä syntyy, että mä löysin tämmöiseen. Tämä yhdistetään kirkkoisien
tulkinnat ja sitten se oma viisaus. Nyt jos ne tukee kummatkin sitten sitä, niin silloin on todella oikein. Tietenkin täytyy muistaa, että siellä on isiä, mitkä on mennyt pieleenkin, mutta jos mennään ihan niihin aikaisempiin isiin, niin ihan turvallisilla vesillä ollaan silloin. Ja tämä on niin kuin muistaa, että monesti siis voi jo niin kuin pyhäksi hengeksi, jos nimittää reaktiota, että se on tunnekuohu. Että sulle tuli hirveä tunnekuohu siitä tekstistä ja sä luulet sitä pyhäksi hengeksi. Itse asiassa ei ole pyhä henki. Tai sit sulla on oma semmonen järki tulee vastaan. Eikä itse se, mitä se teksti oikeastaan puhuu, vaan se sun oma järkensä. Järki, mikä siinä tulee sitten, niin tää on äärimmäisen vaarallinen elementti. Näin, mutta käsitellään joku toinen kerta tätä neitsyyttä. Tekin vähän valmistella sitä kunnolla, mutta Kristus vapautti meidät todella ja lain alaisuuden kautta, eli tuli itse lain alaiseksi Haisen kautta, neitsyt Marian kautta. Ja näin eli nyt rukoukseen ja Herra, kiitos tästä sanasta ja otan niille todella, kun se on vaikea tämä kysymys, niin voisi aueta nämä kirjoitukset todella ja myöskin tarkistaa kirkkoisien teksteistä myöskin näitä kohtia Kristuksessa, Jeesuksessa. Amen. Ole siunattu ja taas seuraavaan kertaan. Se on moi.